Euroopan matkailu. Tekijät Eino Väätäinen, Aleksi Ruuskanen, Leevi Taskila. Tietotekniset perustaidot 2.40.2025. Matkailu Euroopassa. Matkustaminen on Euroopassa helppoa, nopeaa ja verrattavan halpaa. Euroopasta löytyy monenlaisille matkustajille nähtävää ja koettavaa. Etsit sitten opetuksellista, historiaan painottuvaa, ulkoilmaan ja retkeilyyn tai unelmarantalomaa. Historiallisen matkailijan ei tarvitse nähtävyyksiä etsiä. Jokainen Euroopan kaupunki, museo, kirkko muistuttaa matkailijaa Euroopan kirjavasta menneisyydestä. Teollisuuden kukoistus sekä sotien synkkyys on tarkasti ja taitavasti ikuistettu jokaiseen Euroopan kaupunkiin. Makumatkailijalle löytyy mitä monimuotoisin ruokapaletti. Ranskan viinit ja juustot, Italian pizzat ja pasta, Espanjan mausteet, Saksan olut sekä makkara tekevät jokaisesta ateriasta rikkaan kokemuksen. Aktiivimatkailijalle löytyy ympärivuotisesti tehtävää. Pohjois-Euroopan vuoret ja metsät, pyörämatkat. Keski-Euroopassa laskettelulomat Alpeilla sekä loputon määrä huippu-urheilua. Sitten Etelä-Eurooppa ensimmäisenä. Etelä-Euroopan matkakohteita esimerkiksi on Espanja, Kreikka, Italia, Etelä-Ranska, Kroatia ja Portugali. Ja oikealla on kuva, jossa on keltaisella väritetty Etelä-Eurooppaa. Kohteet Etelä-Euroopassa. Ja niistä ensimmäisenä Espanja. Espanja, se on suomalaisten rakastama kohde, joka tarjoaa matkailijalle lämmintä säätä, kauniita rantoja, vesipuistoja ja tunnelmallisia kaupunkeja. Se sopii matkakohteena niin perheelle kuin yksinkin käytäväksi. Tunnettuja kaupunkeja on esimerkiksi Barcelona, Madrid, Fuengirola ja Marbella. Sitten Kreikka. Kreikka on lämmin maa Etelä-Euroopassa, jonka hyväksi matkakohteeksi tekevät ruoka, rikas historia ja välimerelliset kaupungit. Kreikan historiaan voi tutustua esimerkiksi Ateenan Akropoliksessa. Kreikka on hyvä lomakohde monelle, jos lämmin sää, hiekkarannat tai kulttuuri kiinnostavat. Ja viimeisenä Italia. Italia tarjoaa matkaajalle suussa sulavaa ruokaa, hienoa kulttuuria ja nähtävyyksiä, sekä lämmintä säätä ja hienoja kaupunkeja, kuten Venetsia, Rooma ja Sisilia. Italia sopii kaupunkilomaksi niille, jotka haluavat hyvää ruokaa ja rentoa tunnelmaa, sekä kauniita kirkkoja ja historian nähtävyyksiä. Seuraavaksi mennään Manner-Eurooppaan. Manner-Euroopan matkakohteita ovat esimerkiksi Saksa, Sveitsi ja Ranska. Oikealla kartta, johon on väritetty Manner-Euroopan maita. Suomesta Manner-Eurooppaan matkustaminen onnistuu monella tavalla. Edullisesti lentämällä, junalla tai jopa autolla. Manner-Euroopasta löytyy lukuisia historiallisia linnoja ja kaupunkeja. Esimerkiksi vasemmassa alanurkassa on Neuschwansteinin linna, joka on yksi Saksan suosituimmista lomakohteista ja myöhemmin inspiroi myös Walt Disneyn linnaa. Sveitsin Alpit. Alpit tarjoavat henkeä salpaavia maisemia, haastavia liikuntamahdollisuuksia sekä ympärivuotisesti upeat kaupungit. Oikealla alareunasta näkyy sveitsiläinen Alppikylä. Manner-Euroopan ruoka- ja juomavalikoima on erittäin monipuolinen sekä suomalaisten silmissä verrattavan edullinen. Kuvissa näkyy eurooppalainen ateria sekä kuva oluesta, joka on Oktoberfestiltä, joka on suomalaisille todella suosittu. Suosittuja lomakohteita ja nähtävyyksiä. Suosituilla lomakohteilla Manner-Euroopassa rakentaa jo matkan ihan itsestään. Ensimmäisenä maailman kuuluisin nähtävyys Eiffel-torni, kuva oikeassa ylänurkassa. Eiffel-torni sijaitsee Ranskan pääkaupungissa Pariisissa, johon kun yhdistää Ranskan ruoka-, muoti- sekä elämäntapakulttuurin, on yhdessä maassa koettavaa jo pidemmäksikin aikaa. Historialliseen matkaan löytyy Manner-Euroopasta kaikille jotain.
Linnat 1600-luvulta, sotahistoria 1900-luvulta, ristiretkien ruhtinaat ovat jättäneet jälkensä Manner-Euroopan historiaan, joka on säilytty runsaisiin museoihin ja rakennuksiin. Sitten käydään läpi vielä kuvat, eli vasemmasta alareunasta löytyy Auschwitz, joka sijaitsee Puolassa. Sen päällä on Napoleonin ratsastajapatsas, joka sijaitsee Ranskassa. Sitten oli Eiffel-torni ja sen alla Ulmin kirkko, eli maailman korkein kirkko. Sitten mennään Pohjois-Eurooppaan. Siellä matkailukohteita Pohjoismaat, eli Suomi, Ruotsi, Norja, Tanska, Islanti. Ja Baltian maat, eli Viro, Latvia, Liettua, Yhdistynyt kuningaskunta ja Irlanti. Siinä vieressä kuva, jolla vihreällä välillä näitä maita. Pohjoismaissa kaupunkilomat suosittuja, modernit pääkaupungit ja vanhat kaupungit sekä luonto, puhdas ja erilainen luonto houkuttelee lomailijoita. Baltian maissa lomailu painottuu kaupunkilomiin, joissa keskiaikaisia kaupunkeja. Yhdistynyt kuningaskunta ja Irlanti, siellä modernit kaupungit kuten Lontoo ja Dublin ovat suosittuja. Pohjois-Eurooppa on monipuolinen matkailukohde. Kaupunkilomat moderneissa kaupungeissa ja vanhoissa kaupungeissa. Pohjois-Euroopassa on erilaisia matkailumahdollisuuksia. Voit tutustua moderneihin kaupunkeihin tai ihastella vanhojen kaupunkeiden keskiaikaisia rakennuksia ja katuja. Tässä vasemmassa ylänurkassa modernista kaupungista esimerkkikuva. Siinä vieressä Tallinnan vanhasta kaupungista kuva. Loma luonnonläheisyydessä on suosittua. Luonto on myös iso osa Pohjois-Euroopan matkailua. Pohjoismaiden luonto on poikkeavaa muun Euroopan luontoon, koska pohjois-eurooppalainen ilmasto on erilainen. Erilaiset kansallispuistot sekä Lapin kohteet tarjoavat hienoja kokemuksia luonnonläheisyydestä. Erityisesti tunturit, vuoret ja vuonot ovat suosittuja. Monet käyvät muun muassa vaeltamassa ja eräilemässä näissä Lapin kohteissa sekä kansallispuistoissa. Sekä kalastus on myös iso osa Lapin lomailua. Pääpointit. Eurooppa tarjoaa monipuolisia matkailukohteita kulttuurin, luonnon ja historian ystäville. Etelä-Euroopasta löytyy lämpöä ja unelmarantoja. Manner-Euroopasta löytyy kulttuuria, historiaa. Pohjois-Euroopasta löytyy kaunis luonto ja moderneja kaupunkeja. Kiitos.